Tervetuloa taas mun kolmanteen videon part 3. Ja tänään olisi vuorossa selkäpäivä. Elikkä sitä te ette vielä päässyt näkemään. Ja tästä tänään lähtee. Kello on 21.13. Elikkä tänään on iltavuoro treeni menossa. No, nämä kiireiset päivät vähän venyy meikäläinen iltaan, niin. Mut aloitetaan tuttuun tapaan 15 minuuttia ylämäkikävelyllä lämmittelyä ja sit lähdetään iskeä selkäpäivään. Ihan hyvin porukkaa tälle, ettei oo niin paljon. Mut koitetaan vähän pitää tiiviinä nämä videot, ettei tuu ihan hirveän pitkä näitä, mutta kiva jos jaksa kuunnella ja meikän treenimatkaa. Joo. Tuntuu, että on ollut aikamoinen pumppu viime viikko. Sää on kohta itse asiassa viikko takana coachin kanssa ja huomenna sitten pistetään raportit eteenpäin. Elikkä kuvataan meikän kroppaa ja katsotaan painoa. Todennäköisesti se on noussut, mikä kuuluu asiaan, ja sit lähdetään kiinteyttää tavoitteet vesi. Elikkä palataan ekaan treeniin seuraavaksi. Elikkä eka liike on reverse pec fly. Tää on tosiaan meikälle uusi laite myös. Uusi laite, uusi liike. Viime viikolla mä vedin 36 kiloa, niin mennään suoraan 42 kiloseen. Ja pitäisi saada 80 repsiä. Ui. Loppuun asti. Huonosti. Tää oli 42 kiloa. Tää on makea tää PT-sovellus, kun tähän voi täyttää näitä ja nimenomaan painoja, millä on vedettyä repsiä, niin tässä just nimenomaan näkee se mun viime viikon painot. Tää on ehkä maailman kätevi homma. Ei tarvii ite muistaa, kun sovellus muistuttaa puolesta. Tää on makee. Tosi hyvä systeemi. Tätä tehdään 3 kertaa. Sit vaan isketään heti kiinni, kun tuntuu, että syke on vähän laskenut. Elikkä ei mitään hirveän pitkiä taukoja pidetä. Pidetään intensiivinen tää treeni. Selkätreeni on se teidän lempparitreeni. Sitten mennään. Se oli aika rankka. 8. Paino alkaa heti käymään heviksi. Lähdetään vikalla. Samoin kuin viime viikko, niin puhtaat liikkeet, mutta enemmän painoa, vähemmän toistoa. Se on niinku
meikän, mutta vähän tässä treeniohjelmassa. Joo. Huominen vähän jännittää, huominen aamu. Pitää ottaa se oma paino ja kuvat. Mut viikko on vasta mennyt, niin en kyllä odota yhtään minkäänlaista muutosta, mutta henkilöisesti kyllä kroppa tuntuu paljon pumpilta. Sekin voi vaikuttaa, että mä aloitin viime viikolla samalla kun tää ohjelma alkoi, niin kreatiinia. Elikkä ja tullut juotua kans vettäkin ihan säännöllisesti. Varmaan yli 4 litraa päivässä, niin sekin varmaan turvottaa hyvin. Mutta nesteytyminen on tärkeä treenistä, niin sitä sitten myös tehdään. Vedetään vikasetti. Let's go. Se. Oikein se on mua heikompi, niin kyllä se luovuttaa aikana. On siis vasenkätinen. Ja toi oli 36 kiloa. Let's go. No, se oli eka setti. Sitten mennään seuraava setti. Elikkä seuraavaksi on kulmasoutu tangolla. Ja meikä on tässä 20 plus 20 plus 20. 60 kiloa. Tätä vedetään vaan 2 kertaa. Toistot 6-8. Mulla oli viime viikolla 50 ja 60 kiloa. Niin katsotaan, mennään suoraan 60. Saadaanko hyvät toistot. Let's go. Hyvä paino. Meidän vähän yli kuin 8. Se on 12. 60 kiloa. Mikä on nyt sama? Mulla on siis toi laukusta löytyy kyllä vetoremmi, mutta se on nyt tuolla kukkarissa, niin mä en jaksa hakea sitä rehellisesti. Tää on hyvä paino tälleen lämmittelyksi. Mut mä veikkaan ensi viikolla otetaan työkalut käyttöön. Löytyy vetoremmi, vetoremmit löytyy ja sit on nää niskapuet kans löytyy. Ne mä itse asiassa tilasin tuossa pari viikkoa sitten, mutta en ole vielä käyttänyt. Mut tähän kun lisätään painoa, niin kyllä tuun tarvii sitä vetoremmiä. Kutsutaanko sitä vetoremmiksi, mut joo. Tiedätte sen. Joo. Mennään. No tässä. Tää on aika helppoa hommaa, kun vaan tulee ja vetää seeksi. Ja tietenkin pysyy siinä tavoitteessa. Noniin. Sitten toinen setti. Veto. Selkäpäin. Peukalo eteen, eiks niin?
Jos lopussa alkaa valuuttaa tankoalas. Tässä. Hyvä setti. Sitten 3 liikkeeseen. Oliks tässä 8 eri sarjaa? To the next. High row 2. High row 2 setti. Ja tässä on 12 ja 20. Mulla oli viime viikolla 30, sitten seuraa 50. Mä laitoin suoraan 60 kiloa, niin lähdetään se. Kannattaa tarkentua mua. Vaihtoa. 10. Kyllä mä sanoin, että toi on hyvä paino. 60 kiloa. Hektoin. Merkataan. Joo. Niin. Ei oli rintapäivää. Mä tulin 11 jälkeen salilla. Varmaan lähempää puoli 12 puoli keskiyöt, mitä nyt sanotte. Voin sanoa, että oli aika erikoista, kun oli vikasarjan menossa, niin tää koko sali oli vaan mun käytössä. Se oli ihan siistiä. Mutta samalla vähän alkoi jännittää, että onko siellä joku sit tullut silleen mun tietämättä, mutta joo. Kuvasin nopea pari TikTok-videoa sinne ja sit lähi. Alkoi pelottaa liikaa. Näin. Mut joo. Se on syke korkea. Niin ja... Eilinen, miksi meni niin myöhään, niin mä teen prep mealia. Mä teen lounaan ja päivällisen 5 per annosta. Voin sanoa, että se oli kuin sellainen työmaa siellä keittiössä, kun meitsi väsiin, mutta yleensä mä tykkään tehdä prep mealia. Piti tehdä sunnuntain, mutta tilasin tietenkin uudet eväsrasiat, niin ne tuli sitten vasta maanantaina, niin päätin sitten tehdä. Ja muutenkin oli kiireinen päivä eilen ja tänään. Mut joo, silti tulin treenaamaan. Pidetään tavoite korkealla ja vaikka tunnit ei välttämättä joskus aina riitä yhteen päivään, niin jostain meidän pakko vaan ottaa se myös pois. Tästä mennään. Sitten vaan seuraavan kimppuun. Seuraava
Ylätalia leveältä, kyynärpäät ulkona. Tääkin on 2 setti. 10-12 toista. Laitan 75. Se on hyvä. Ei mitään. Saman tien vaan. Toi oli se hevisetti tänään. Nyt pudotetaan 6 viikkoa. Otetaan uudelleen. Nyt alkaa tuntua painot raskaat. Huija. Nyt lasketaan painot. Saadaan vähän puhtaampia liikkeelle. Aika 60. Alkaa kantas. Meitsi vähän. Voimat loppuu kesken. Reppi tossa alussa niin täysin. On kyllä. Tuntuu raskaalta. Viime viikon meni. Oliko se 80 niin kuin 11 kertaa? Vähän. Mut joo. Näin se välillä on. Vähän innostu repäsee, niin nyt se vähän alkaa palautua tää voima sitten omaa tasoa. Sitten seuraavaksi laitan nyt tohon 60 kiloa. Sen pois vetästä 810. Mut ihan tappiasti. Niin kauan kuin jaksaa. Tai niin paljon kuin jaksaa. Ei kai siinä. Hyviä mietteitä. Hyviä mietteitä. Onpas. Tuli se 10 sieltä. Tuntuu, että kädet ei enää tottele. 60 kiloa. Crazy. Ei mitään. Seuraavaa settiä vaan sitten. Elikkä sitten on olan kohautus edestä smitti. Tätä pitäisi vetää 2 setissä ja 20 lepsiä. Viimeksi mulla oli 40 kiloa ja sit oli 50 kiloa. Niin mä laitan nyt suoraan tuohon yhteensä 60 kiloa, niin aloitetaan huipulta ja lähdetään siitä laskea, jos tarvii
Skierit. Mä oon normaalisti tehnyt omassa aiemmassa treenissä vapaa käsipainolla istua tätä. Mut nyt mennään tällä setillä. I'm a low life, but I like that shit. The movie delivery cost the home and the leg is so sagging. Bro, still training, bro, still trapping. In the young and I need more balance. Baby, I'm shit, fuck, I'm sorry, I don't wanna lose your parents. This is for us. CTV, I don't trust bitches. For those that some I can trust. Only the lie gon' beat it. That's my family running for us. I left home when I was my shit was nigga the Tuntuu hyvältä. Vähänkin tarvii se vetoremmi. Mulla on kynsinauha tuossa ärsyttävästi. Saanko mä sen irti? No. Joo. Vetoremmi on ihan kova. Ensi treenissä käyttöön. Mennis ehkä hevimpikin setti. Mut pidetään liikkeet puhtaat. Ja aina oman tason mukaan, ettei lähdetä liikaa repiin. Ei paha. Se on tänne äsken 10 vai 12. Nyt olisi pitänyt merkataankin heti. Meni varmasti 10 vaan. Tää on 8 repsi. 60 kiloa. Mitä? Heti toinen vaan perään. Sit mennään. Go. Go. Yes. Yes. Mennään irtoa kädet. Let's go. Seuraava vipun nostet sivuille istuen käsipainolla. Ja tässä on 2. Luistoa 80 repsiä. Mä oli 80 kiloa. Nyt mulla oli suora 12 kiloa. Lähdetään tästä. Saataanko 8? Mingi. On 12 ja 12 kiloa. Mä näen, minkä vituinen video tästä tulee. Mutta uskoisin, että varmaan tähän mennessä lyhyin video. Mä oon kehittynyt tässä tubettamisessa. Ja antakaa ihmeessä vinkkejä, jos mun nää liikkeet ei mene ihan niinku kuuluis. Mut Eetun ohjaan mennään ja tuossa on noita videoita, mitä Eetu on kuvannut, että siinä on hyvä esimerkki. Sen mukaan mennään. Niin. Mutta kyllä nää treenit on tuntunut hyviltä niinku lihaksilta. Ihan niinku uusiin paikkoihin, mitä ei ole aiemmin vetänyt justiinsa. Ja sitä mä kaipasin just tässä mun uudessa treeniohjelmassa. Ja VTV Labsin EAA Blue Raspberry, mun lemppari. Sitä on myös doppijuomana. Ei mitään mainosta.
Ei kaupallista yhteistyötä. Puhtaasti fanina ja kuluttajina. Ei mitään. Meillä on hyvä tuote, hyvä sali. Hyvä meininki. Mielelläni tiedän mitä kaikkea mä käytän. Naturkammaa sitten, että ei mitään sitä toista pikkiä. En käytä. Enkä tuikin käyttää. Don't try me. Don't try me. Sitten mennään. Sanotaan, että se oli 11. Varmaan paino 12 kiloa. Hyvä. Sitten mennään Tokavikosarjaan. Näin siellä. Emme päästykään pitkälle vaan. Ihan samasta penkistä, samasta potista. Elikkä seuraava Tokavikaliike on hämmerkääntö KP-vuorotahtiin istuen. Elikkä 2 settiin ja mä oon viime viikolla laittanut 10 kiloa ja 12. Niin nyt mä otin 14 kiloa tähän ja lähdetään vetää. Ja 8-10 repsiä tavoitteena. Se on 12. 14 kiloa. Se kyllä tuntuu habassa. Tätäkään mä en oikeastaan tehnyt ennen. Ihan uusi laite mulle. Voin sanoa, että iskee kyllä oikeaan paikkaan. Niin muuten. Tällä se on nämä musiikit niin kovalla, niin välillä on tullut just noita copyrightteja. Et jos joskus mun ääni katkee jossain videoissa, infatkaa mulle, niin katsotaan, jos mä voin fiksailla niitä jotenkin, mutta kai niitä, eli viime videossa tuli pari semmoista strikea, mutta siinä just sanotaan jotain, että ei antaa luvan käyttää, että ei haittaa, niin toivottavasti ne äänet on siellä, mun äänet. Niinpä kuulette mun höpinätkin, että en mene ihan mutelle. Mut joo. Vielä yksi. Lähetään. It makes me feel like a really good fall. And it's just
Mitä? Esta. Ai. Alko mennä vähän rumaksi? Ai. Se otti sieltä. Sitten mennään vikaan sarjaan. Let's go. Okei. Vikasetti on keskitetty hauis kääntö painopakkalaitteessa. Voit tehdä tässä myös Stixin levypainokormitteessa laitteessa. Mä oletan se on tämä. Mennään täällä. Viimeksi mä vedin itse asiassa tässä viereisessä oleva laitteella vähän eri tavalla. Mutta tässä on 10-12 settiä. Tähän on vähän aina hassu tulla. Joo. Mä laitan nyt 21 kiloa ja koitetaan 10-12 saada tästä näin. Enemmän kuin mä kuvasin, niin mä testasin tästä seuraava taso 26,5 kiloa. Mä vedin 8 ja totesin, se oli raskas meikä. Ja tää alempi oli tää 21 kiloa, niin tää sit tuntuu vähän liian kevyeltä. Mä veikkaan, että se alkaa kostautua nää 2 vikas toistoista ja merkataanpa tuohon 15. 21 kiloa oli tää eikko. Se mä nyt pidän tän samalla, koska mä tiedän. Jos mä vaihaisin äskeisen hevimpää, mä en tuu saamaan todellakin kyllä. Nyt on itse asiassa flippi nää kamerassa toisinpäin mennään, että tarkentuuks mä fetsalasin vähän samaa. Aina huikkeista. I know you gotta be a thug for it. This ain't what she meant when she told you to open up more. Yeah, trigger fingers turning to yeah, you gave a body by saying nigga. I'm not the type of nigga that the type of niggas. And shut up on my balls, you just like nigga. Ja 2. Toista. Nämä vikat taisi olla tämmöstä 2 vikaa tämmöstä hauissettiä. Se on mennyt yhteensä 1 tunti 6 minuuttia. Ihan hyvä tahti. Mukaan lukee 15 minuutin lämmittely. Nyt mennään. I don't want to do it, give me that praise. When I'm trying to make the sound that way. Sing a stupid thing with your legs. Check them for a while, all I hear is blaze. Easy to make a nail off the blaze. What the great about blaze. Who's a real nigga and wait on stage. Stop. I'm talking balls and running walks. So 5 days like it's my shit. Soon as the nigga hit they all asking about the fake shit. Back to back. Yeah, they want it back to back. They all asking about the fake shit. Back to back. I took a break and fuel that's back to back. Hyvät puristukset on sillä eteen mennään tuntea tämän. Mä tiedän näin. Se on ihan samanlainen 15. Samalla painolla.
Vitu setti. Elikkä kohta tätä viimeinen. Eli kiva, jos pääsit tähän asti. Joo. Kello on 10 illalla. Mä lataan nää koneelle ja mä katsoin jaksaks mä postaa suoraan. Mut jos en, niin todennäköisesti viimeistään huomenna mä laitan tän julkaisuun. Niin ottakaa tiliseurantaa ja muistakaa se meidän TikTok-kanava Active Aura. Siellä on hyviä videoita. Tulee tyylipäivittäin lyhyitä videoita, hauskoja klippejä, niin käykää kattoo ja täkekää kavereittanne, niin pidetään hauskaa salilla yhdessä. Mä näin paljon jengiä jo tähän aikaan. Tulin, niin oli aika paljon jengiä, mutta ei niin paljon kuin silloin joskus iltapäivä 6. Niin joo, ihan hyvä setti. Ei kai mulla muut. Vedetään viimeinen. Yes. Tänään ei posehuonetta, koska ei ole mitään näytettävää. Te näette sen edellisessä videossa. Yes.